No niin, Antti Tyrväinen, tuore 2 vuoden sopimus taskussa Edmonton Oilersiin. Kerro vähän, miten tämä prosessi eteni tähän pisteeseen. No, se lähti silleen liikenteeseen, että keväällä kuulin kauden jälkeen agentilta, että oli ollut kiinnostuneita ja käynyt katsomaan matseja. Ja sitten vähän aikaa siinä oli hiljasta ja sitten nyt viikon sisällä niin tuli tarjous ja eilen sitten pistettiin nimet papereihin ja nyt ollaan sitten Edmontonin kavereita. No mikä on tilanne? 2 vuotta on sopimusta, niin lähdetkö tavoittelemaan paikkaa ylhäältä? Onko ollut mitään puhetta organisaation edustajien kanssa, että miten etenette? No nyt ei ole vielä ollut, kun eilen kirjoittiin nimet paperiin, että ei ole vielä tarkkaa selkoa, että miten asiat etenee, mutta kyllä ne tästä lähtee rullaan, että saadaan asiat järjestykseen, niin sitten agentti ottaa sitä kautta sitten kertoa mulle, että miten mennään. Mutta sinne oot lähdössä? No kyllä, näillä näkymin kyllä. Ja oot valmis tekemään duunia AHL:ssäkin? No kyllä, että kyllähän sitä kautta varmaan se tie lähtee käyntiin sieltä. Että just esimerkiksi Nupen kanssa juteltiin ja sanoi, että tästä se työteko vasta alkaa. Että kovasti hommia sitten pelaa omilla vahvuuksillani ja sitä kautta sitten toivottavasti kutsu käy ylöspäin. No mitä tää kaikki merkitsee sulle? Onko tää ollut haave pikkupojasta asti? Minkälaisia tuntemuksia tuolla syvässä rinnassa on? No kyllähän tää on aina ollut pikkupojasta sellainen iso haave. Että aina sitä unelmoinut, että pääsis sinne Rapakon taakse ja nyt sitten kun saa sopimuksen sinne, niin onhan tää kyllä unelmien täyttymys. Että nyt vaan sit just mitä puhun, että töitä vaan lisää. Niin, töitä lisää. Miten kesä etenee tästä näin? Miten treenit jatkuu kohta, jäätte omatoimiselle jaksolle? Minkälaista on luvassa? Otatko Nordforsilta harjoitusohjelmat Juhan kautta ja painat menemään loppukesän? Kyllä varmaan Juhan kautta otan ohjelmat tossa ja ehkä viikon verran lomailen tossa, että vähän saa pää koppaakin auki ja vähän rentoutuu sinnekin puolelle. Mutta kovaa reeniä ja sitten toivottavasti pääsen vielä tähän pelsun mukaan sitten, kun vielä menee jäälle ennen kuin jos varmaan tulee lähtö sinne, niin saa vähän jäätuntumaan ja tollaista, niin sitä kautta kova reeni. No siellä on paljon pelejä luvassa, kuumia halleja. Lähteekö Nordforsin tuotteita mukaan? Kyllä ainakin. Mä sitä Extreme otan mukaan, että se on sellainen, mistä mä tykkään varsinkin pelien aikaan käyttää. Että tosi hyvä tuote. No, Iskuareena jää näillä näkymin taakse ja pelikansi ja SM Liiga. Millaisia terveisiä laitat lahtelaiselle ja suomalaiselle faneille? No lahtelaiselle ainakin faneille ja katsojille, että oli tosi mukava, kun kävitte katsoa matseja ja kannustitte ja näin poispäin. Ja on se hienoa, kun oma kotiyleisö tukee täällä ja nyt sitten Edmontoniin päin ja sitä kohti. Kovasti onnea ja sisua matkaa sinne, että sitä molempia varmaan tarvitaan paljon. Kiitos paljon.